Moikkelis, moikkelis ja tervetuloa pelivatkaimen pariin. Taas mennään vanhojen pelien maailmoihin ja nyt meillä on kuulkaa jotain viehättävää erikoista. Hot to begins. Tähän henkeen ehkä pääsee sillä, että leikataan tähän väliin pikkupätkä aiempaa live-striimiä, jossa tätä pelattiin. Ja näin, kun kuulette vähän meidän reaktioita. Näin. Mitä? Mulla ekaksi tuli tästä heti mieleen Forbidden Forest. Sä oot pulu, joka kakki. Miksi sitä hiivettä? Pystytkö mä kakkaamaan muita lintien päällä? En pysty. Joo. Minä nyt en niinku... No ei noista perhosia, niitä pystyy keräämään, niistä saa nyt pisteitä. Niin. Tää on sit ilmeisesti jotain brittihuumoria. No tämä on kyllä nyt äärimmäisen brittihuumoria. Plus sitten sitäkin, että hei, oli aika, jolloin niistä tahansa voitiin tehdä peli. Siihen malli. Potty Pigios peli, jossa lennetään pulua, kakkaavaa pulua. Aika siistiä. Kakkapelit on muutenkin aina ihan mahtava asia ja kakkaaminen on hauskaa puuhaa ihan jokaisen meidän elämästä päivän huippukohtia joskus jopa. Mutta se, että saadaan olla kakkaava pulu, se on jotain. Peli on vuodelta 1984, Kremlin Graphicsin tekemä, ja siistiä tässä on se, että tämä on Anthony Crowtherin ohjelmoima peli. Crowther, hän teki muun muassa semmoisia peliä kuin Captiven ja Liberation, Captive 2, Nightmaren, mitäs kaikkia muita, niin, ja Crack, muun muassa sitten Crackdown 3, Burnout Paradise Remastered, Forza Horizon 2, Harry Potter-pelejä, Wacky Races, Realms of the Haunting. On niin kuin pitkän linjan tekijän peli. Ja musiikkikin on Ben Douglasia. Aivan huikeeta. Mutta selittäminen sikseen. Mennäpäs näyttämään, miten homma toimii. Toinen joystickki varmaankin. Kyllä, toinen joystickki. Näin. Sillä tavalla. Näin lennetään, kuulkaa, puluna ja kakkak. On muuten järeetä kakkaa. Ehkä minustakin tuntuu tollaselta, jos tulisi yhtäkkiä tollasia soppapuluja, jotka kakkaa. Mutta pelin hommahan on se, että ollaan tällainen pulu, ja sen lisäksi, että se kakkaa, mikä on aina hienoa, niin se kerää risuja. Tehdäkseen pesää. Siellä lentää myös tommosia muita ötököitä ja paha lintu, joka yrittää viedä mun keräämiä. Varastaa nämä minun... Ah! Paha lintu varasti minun tikun, koska minä yritän kerätä tikkuja rakentaakseni pesää. Mutta tikkuja löytyy, kun ollaan. Koska olemme Britanniassa, niin tikkuja on todennäköisemmin aina maanteillä ympäriinsä. Onkohan mulla nyt se tikku mukana vai ei? Missä mun pesä ylipäätään sellainen? Paha lintu tuossa. Nyt en uskalla mennä se. Tuolla on pesä. Noni, oliko mulla tikku? Ei ollut, tikku oli pudonnut. Haetaanpas tikku sitten uudelleen, mutta tuo paska rähkän lintu tuolla kyttää. Nyt minulla on okay, ton näköinen risutikku. Oi. Lennetään ympärissä, kerätään risuja, viedään niitä tonne pesään. 10 kappaletta pitäisi viedä. Onpas tämä vaikeeta. No niin, onnistuu se. Varotaan tota pahaa lintua, kakataan autojen päälle, kerätään nameja noilta joltakin otukselta, mitä siellä lentää. Ja olettaisin, että kun tämä on Kremlin Graphicsin peli, niin mä luulen tätä Just Micro. Se viittaa siihen
Kremlin Graphicsin muinaiseen toimistoon, mistä ne aloitti. Mistä Kremlin Graphics-pelitalo sai aikanaan alkunsa. Mä luulen, että toi Wizard Dev, niin se on myös viittaus johonkin sellaiseen. Siellä se mun pesä. No ja pesä vaan rakentuu hiljalleen, kun näitä kerää lisää. No ehkä tässä täytyy nyt pelailla kakkoslevelille asti, että minäkin näkisin, mitä täällä tapahtuu, koska kun tätä pelattiin toveri Kosmon kanssa, niin voi olla, että me olimme nauttineet vähäsen jotain sellaista ainetta, jonka myötä emme vitsineet ihan loputtomiin jatkaa pelin pelaamista. Voi pahkarähkälintö, en minä nyt sitten jaksa katsoa tämän enempää. Mutta hei, tämmönen kiva eläinpeli. Minusta on kiva pelata pelejä, jossa on eläimiä. Mutta tällainen hassu kakkapulu lintupeli, niin tämä tuli aika yllätyksenä, kun Kospo sen mulle löi pelattavaksi. Ja täytyy sanoa, että kyllä tämä ylitti odotukset. Potipigeon. Oliko tällä nyt joku muu pidempikin? Tämä oli Persy. Persy the Potipigeon. Risuja pitäisi kerätä ja mun... Okei, tämä ei ole kakkaa, mitä tämä pudotteleva. Se on munia, linnun munia. Eli tyyppi on tosi nopea kyllä. Tosi nopea munia. Täällä on ilmeisesti myös lintuja. Anteeksi, kissoja. Missä täällä on kissoja? Minä en ole vielä nähnyt yhtään kissaa. Ei tuokaan ole kissa. Niin, täällä oli kissa. No okei, kissoja on varmaan sitten... Anteeksi. Kissoja on varmaan sitten myöhemmillä tasoilla. Eli tämä on semmoinen pitkän linjan peli, joka tarjoaa paljon pelattavaa pitkäksi aikaa. Sulta täytyy sanoa, että tämä visuaalinen tyyli, tässä tuli heti ensimmäistä kertaa kun näin, niin tuli mieleen Forbidden Forest. Eikä teistä ole pikkusen ehkä samaa fiilistä. Forbidden Forest-meininki. Ja katsotaan näitä. Tässä on, tässä on kattakaa kaksi grafiikkatasoa. Että on etugraffat. Ja sitten takana vielä pilvet ja taustamaisema vieri, ja sen päällä on muutamia spriteja. On muuten komeen isoja autoja. Kunnon moninkertaistettuja spriteja TMS, että on koodari käyttänyt efektejä. Joo, semmonen peli kulka. Persy the Potipigeon. Lintu, joka ei sittenkään kakkaa, vaan ainoastaan pudottelee munia niin hemmetin paljon. Ja mennäpäs luntaan vielä. Joo, kai nämä kentät on vähän erilaisia. Mutta kuulkaa, siinä oli tällä kertaa pelivatkaimen anti teille. Tutustuimme tämmöiseen mielenkiintoiseen brittiläiseen peliin, joka kieltämättä pursuaa jonkun verran brittiläistä huumoria. Koska kysypä vaan, että missä muussa maassa voitaisiin julkaista, olisi viitsitty ensin tehdä ja sitten julkaista tällainen peli kaupallisesti. Se kertoo myös siitä, minkälaista pelin tekeminen silloin 80-luvun alkupuoliskon Britanniassa oli. Että lähes mitä tahansa voitiin tehdä ja julkaista ja niitä myös myytiin jonkun verran. Olen varma, että tätäkin on myyty ihan kivasti silloin aikanaan. Ehkä ei ihan täydellä hinnalla, mutta toisaalta hirveämpiäkin pelejä julkaistiin silloin täydellä hinnalla, joten kyllä Persyllä on oma paikkansa pelaamisen historiassa. Kiitos katsomisesta ja palataan taas pelivatkaimen tulevissa jaksoissa kaikennäköisiin muihin myöhempiin yllätyksiin. Kiitoksia kovasti, hei hei!